vastaan. Vähän on korkki ruostunut näköjään. Olisi joku 10 vuotta vielä ollut, niin vählykys olisi mennyt entiseksi. Saaks mä kuljemaan vai? Jaha, muistan tämän kengän. Jalkapallokenkä. Naula. Marmorikuula. Muistatko sä, Marko? Et oleko? Jaa, Kumman joku tavaroina taisi? kiviä on kerätty. Toinen marmorikuula. Lisää nauloja. Tähän haisee pahalta. Mikä toi on? Kivi ja leeke. Lisää nauloja. Mahtaas nää tulla kaikki ulos? Ei ne mahdu tulee ulos. Mitä noi mahtaa olla? Sitten on toi kirja. Se onkin pahempi saada. Se vaikuttaa vähän haperolta. Kyllä se sieltä tulee. Jes. Tommoset jotkut merkit. Kato, ei tässä oo. Ei oo näköjään sen. On tässä päivämäärä. Aika myöhään ollaan oltu liikkeellä. Joulukuusi vasta. 5.12.1982. Tomi Ahonen ja Marko Haajanen. Ikä 13 ja 12. Nuolet taitaa. Joo, aika myöhään ollaan. Onhan siinä ollut lunta. Mitäköhän nää on? Ottaa tarroa. Nää on varmaan muuten jotain tarvaa. Joo. Nauloja. No siinä onkin ollut oikein visio päässä. Tämmösiä nauloja oli silloin. Ne on vähän ruosteita. Marmorin kuula. Yksi kivi. Vai oli niitä 2? Mikä tääkin mahtaa olla? Kyllä mä muistan siis tämmöstä, että mulla on ollut tämmöstä. Onks tää pyyhekumi? Tää voi olla muuten pyyhekumi. Jotain nyt laittais sinne takaisin. Tossa on vielä yksi naula. Tuliks ne niistä kaikki? Tuli. Siinä se. Kumma kun se ei oo ruostunut. Oiskohan se kun se jossain vaiheessa olisi mennyt. Tää on pilttipurkki siis. Ai ne on ollut tämän mallisia joskus.
Siinä se on koko komeus.